Tervettä Seana taas. Tänään katsotaankin E6-peli, eli tämä Kokkala Simu Flightscope. Täällä on events. Eli kun mennään tänne alkuun, täällä on Play Golf, sitten on hyvät ne kaikki rangit ja bunkkerilyöntitreenit ja kaikki. Ja sitten on tämmöinen kuin events. Nämä on kirjautuneena sisään, eli sähköposti ja salasana. Ja sitten täällä on nyt tällä kertaa tämmöinen kuin La Banyaya kenttä. Ja täällä voi valita sitten, täällä on lyöntipelikisaa. Ja on 18 reikää, etu 9, takaa 9, lähimmäksi lippua, long drive. Ja voi valita niinku noin lähemmäs lippuakin, niin tuossa on, että voi valita niinku lyhyttä tai pitkää lähestymistä. Eli tää on aika kiva kanssa ja täällä kilpaillaan sit ihan niinku kansainvälisesti näiden kirjautuneiden kesken. Ja mäpäs lähden nyt tosta, mä pelaan vaan 9 nyt tässä. Mä otan ton etu 9 ja lyönti peli ja join game. You can play in this event. Etuysin pelannut, eli nyt voi jää ottaa takaa 9. Ja nyt mä oon se on ihan sama. Mä oon johonkin osallistunut tässä, mutta ei silloin väliä. Nyt näette vähän, että miten tää niinku tässä tapahtuu. Eli La Banyaya Resortin kymppiväylälle lähetään ja tässä nyt on semmoinen kiva oja tuolla eessä, joten mä en ota tähän mitään driveria, vaan mä lähden ihan hybridi kolmosella tiin päältä tonne ojalle lyömään. Vähän kärkeä, oli ensimmäinen tän päivä. Pitkä mailla lyönti, ei ollut oikein hyvä. Ei se mitään. Mä tuossa vähän harjoittelin vaan bunkkerilyöntejä ja semmosia, minkähän se tiikin meni. 194 metriä jäi jäljelle. Mä otan tuosta 6-7. Vähän on hartia kippeä, katsotaan. Lähdetään tonne vaan väylälle. Jees. Ja väylällä ollaan. No hätä. Kaksi lyötyä, eli tää nyt ei tietysti, nyt pitäisi päästä ihan lipulle ja saada yhdellä putilla. Olikohan tässä niin, että tässä piti muuten itse putata ja mulla on putteri kotona. Ei se mitään, rautakasilla. Rautakasilla pystyy hätätilassa puttaamaan. 57 metriä. 4 metriä ylänäkkeen, 152. Jotain tuultakin siellä on. Otan saahan kohille. Vähän vasemmalle. Jäi lyhyeksi. Joo, se oli taas se mun 48 metriä, kun mä reenan muitteni. Top Tracer Rangin NS-kuppiin. Eli otetaan nyt sitten 60. Voi, tää on ihan huonosti. Tää eka väärä. 60. 10 metriä. Istu. Ja nyt menee sit pitkäksi. Mä 10 metristä reenasin äsken vaikka kuinka paljon. Ja nyt sitten heti kun kisatilanne, niin ere puristaa mailaa. Katsotaan pääseekö. Yhdellä putillaan. Eli kun alle 5 metriä näköjään, niin ei tarvii putata. Par 3, 133 metriä. Mitähän toi nyt sitten voisi? 3 metriä ylämäkeen. Katsotaan hybridi 5.
Mun tosiaan on kaivannut tämmöset vanhemmat Sennuvarsilla olevat hybridit naftaliinista. Onko olkapää vähän kipeä, niin nämä on vähän armollisempia. Aa, kun lähtee feidaamaan, jäi vähän lyhyes. Nämä on vähän armollisempia, ei tarvitse lyödä niin kovaa. Lähti feidaamaan, jäi lyhyes, 16 metrin chippi. Tää on semmoinen, mikä mä rautakasilla puttiotteilla vähän pystympään nostetaan ja lähdetään lyömään. Mutta oli vähän dusti taas, kun mä rukkasin mattoon, niin ei lyhyis. Eikä hän nyt yöroppilla saa. Ei mennyt mitään, joo. Plus yksi. Se oli hyvä se pööri toho. Hyvä se pööri toho, mutta nyt pitäisi vähän lisää pööriä. 350 metriä alaa mäkeä. Mutta
vaan taas. Yritän lyömään tarvitaan. Tuo vähän sattuu mua olkaan toi mun raiveri. Joku lämpiä käsi tunnalla. Otetaan toi hyrvin polvari. Lähtee vähän kärkeen, niin lähtee peitään. Joo. Ja me kukka, ei kykkö. Ei sitten. Siellä on lampikin edessä. Moi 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 moi. Moi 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 moi. Joo. Otetaan tuolle. Mitä tässä nyt sitten? Mitähän täällä nousee? Otetaan kutoneen ja katsotaan. Onko se nyt siellä pukkeissa vai ei? Otetaan kutoneen. Hyvinti kutoneen. Hyvin nousee. Joo, hyvin nousee. Nyt on aika paha. Paharasti sitten paharasti pistää lipulle suoraan, kun siellä on nyt. Siellä on nyt. Tuo lampi eessä. Tää puu seiskalla, että se nousee ylös. Katsotaan, ei haittaa, ehkä vaikka menee vähän pitkäksi. Ei, nyt se lähti ihan... ihan kauhean draw tommonen. Draw hukki tuli tonne vasemmalle. Taas menee mattoon. On vielä kylmä. Vanha on vielä kylmä. Ähy. Green in regulation, mutta kun ei olla 35 metriä, otetaan tuottaa 56. Yritetään lippua. Lyhyt! Oi kökkö! Se oli se 30 metriä lyönti. Yhdellä potilaana. Anna yhdellä potilaan. Jees, paari. Tämä on luotto, että viime metrin putittumista tukkuu, mutta ei se mitään, se on tämän pelin. Se on tämän pelin henki, se 118 metriä, 17 metriä alamäkeä. Jaa, what the heck, mitä tehdä? Jotain laita myötästä tuulta. Mutta kun pitäisi olla rautakassi. Äläkä ruppa. Alhaalta kiinni. Mitä? Mitä tapahtuu? Eihän mä vielä ois putannut. Eikä lyönyt. Tää ihan nyt teki omiaan tää kone. Vasta asettui niinku paikalleen. Voihan pidetä. Teiks mä ees harjoituslyöntiä? Se ottiks se sen? En ymmärrä. 8 metriä ylämäkeen, 260 metriä, pari melkkuu. Katsotaan nyt toi raiveri vielä, saisinko mä siihen kulumaan.
korkunettiin. Minkähän se meni? Tuonne. Onko mulla oikein korkunettiin? Tai sitten mulla on ihan hyvä. 134 metriä. 7 metriä ylämäkeä. Katsotaan, mitä sama hyrvi, niin pitäisi osaa osumaan kunnon. Vähän vasemmalla. Vitsi, punkka. Ei voi mitään. Räy. Räy. 15 metriä, 60. Ja se oli toppi. Se oli toppi. Mä mietin liikaa, miten mä viimeksi löin. Nyt me voin puttaa taas. Tää on ihan omaa munia koko ajan. Omaa munia. Omaa munia. Nyt ei oteta harjoitusylöntiä. Se otat, kun se nousi taas vähän se. Pitäisikö mun kokeilla seiska? Haluais kokeilla seiska. Yli. Voi hitsi, nyt pitäisi saada pöydä. 16 väärä. 261 metriä. Otas 6-7. Seiskalle tommonen oma pieni. Oma pieni punainen. Pii. Nyt pitäisi paikata. 135 jäi. Sanotaan, että se on rautakuto. Ei kun hyrvilikuto on vasemmalle taas pikkasen, mutta mä en ota stanssia enemmän oikealle. Oliko pitkä? 101 metriä. Oliko vähän pitkä? Miten se meni pitkä?
Kasin chippi tosta rappista. 11 metriä. Mene kuppi! Yes! Hos! Käsin chippi toimii! Woo! Se oli pöydi! Hei, nyt mä oon viime. Täällä on hemmoja, jotka on pelannut 28 lyöntiä ja silleen näitä, että ne varmaan muuta paljon tekee kuin reenaa. Mutta joo, eli tämmösiä tää nyt ihan suosioita on raiveri pois ja myös tuolla kolmosella. Kolmoshybridillä raiveri sattuu nyt sen verran olkapäähän, että huomenna on isänpäivä. Tullaan koko porukan kanssa, perheen kanssa. Mulla on 4 miestä talossa. Tai ei ole enää kuin 1 talossa, mutta siis 4 miestä niin kuin perheessä. Ja huomenna tullaan koko jengillä tänne juhlistamaan isänpäivää. Nyt lähti pikkainen roo. Lähti turhaan ylös. Vähän väliin alle. Ei se mitään. Kauhea ylämäki. Otetaan 6-7. Siinä on carry. Carry on pidempi kuin tuossa puun kolmosessa. Ja nyt on kyllä niin hölmössä paikassa taas toi tikkari, että 6,5 metriä tonnekin ylämäkeen. Eli varmaan ihan sinne asti pääsi. Katsotaan. Tää lähtee vasemmalle raffiin. Voi. Voi. Tapa vikoinen onneksi. 198. Voi hitsi. Tää otetaan tuosta pikkarista oikeille. Siihen ei ole tuosta 6 metriä. Tuosta voi punkkereiden yli. Ei, nyt mä vielä ihan tuonne kainaloon vasemmalle. Mitä tapahtuu? Mikä tää on? Mikäs kiskasu tää on? Täytyy katsoa video. Onneks on tää video? Voi katsoa omat virheet. Mitä moni? Mitä teki? Jaana. Hyi! Hyi Jaana. 93 metriä ja 4 metriä ylämäkeen. Katsotaan nyt se rauta 9 ja nyt mä oon jossain rappissa, mutta tämä stanssia oikein. Se on niin pieni buffi, ei ihan varmaan jaksa peliä, ei jaksa, joo. Tuhnu! Enää levitä stanssia, mä rupeen levittää stanssia, kun musta tuntuu, että pallo ei lennä. Eli varsinkin jos mennään kovaa ylämäkeen. Mä rupeen levittää stanssia, että sais niinku enemmän voimaa, mutta sit mä ruffaan. Pitää muistaa, että älä levitä stanssia. Kökkis. 17 metriä vähän ylämäkeä ja 1,5 metriä ylämäkeä. Yritetään nyt rauhoittaa tää 60. Versus alas, ettei tuu toppi. Tommonen noin. Niin muuta tarvii. Istu! Saan mennä kuppendaaliin, että vähän meni sivuun. Yhdellä potilla selvittää. Yes. Eli tulos tässä kisassa. Mä pelasin, tää on 35. Mulla on 36 lyöntiä. Eli yksi yli. Katsotaan mikä on leaderboard-tilanne. Siellä on 26 pelannut parhaan.
Missäs mä oon? Vai onks se nyt niin, että kun mulla ei ollut tota... Joo, kun mä oon pelannut ennen tässä jonkun, niin se ei nyt enää hyväksy mua. Eli mä olisin jossain tässä 62, T62. Ei se mitään. Tää oli ihan hauska. Kiva, kun jaksoit kattoo. Simussa jatketaan. Moi taas!